No niin. Tervepua. Päivällä on menossa oltu tuolla ja päivällä on menossa. Niin, tervepua. Tervepua. Päivällä on menossa oltu tuossa ja joku kysyi, mikä sen keli siellä on. No niin, tulehan siihen. Tämmönen on keli. Joo. Tyttökissä tullaan sieltä. Tule pois sieltä, tule. Tule pois sieltä. Siellä ukkokolli ja kiusomma. No niin, tämmönen keli on meillä. Joo. Tämmönen keli on meillä. Lunta on joku, olisiko, ei monta milliä tässä on. Joo, tämmönen nyt tässä olla. Ei ole kesästä tietoa vielä. Joo. Ei ole kähä tietoa, mutta minulta on sukkasilla tässä. Tämä on niin kuin näkö. Minä sukkasin tässä. Joo, tuota niin, me lähdemme syömään. Syömään tuossa. Joo, tuota niin, nyt tuli yllätys. Yllätys tuli. Meidän tuo 93 vuodias kone sanoi, sopimuksen irti. Jäs vuotamma. Tämä. Tuo. Tuo romu. Tuo romu olisi vuotamaan lattialle vettä, niin mie otin äskeisen ulos. No siinä se on nyt. Joo. Tämmönen tappas perjantaina. Ihan mukavasti alkoi viikonloppu. Joo. 93 vuotinen kone tää on. Mitä kahtuu. Mien pitää ruveta laittamaan. Mie rupee tuota käsiin liskoumaan. Sitten, joo. No niin, tämmönen keli on täällä. Vettä, lunta tullut kovasti. Joo. Palatta. Kävin päivällä kesärenkällä ajelemassa tuolla. Ei mitään ollut ongelma. Katohan miten tuolla katolakki miten. Joo. Pitäisiköhän muuttua paikkaa. Kesä ja talvi muuttua paikkoa. Joo. No niin, ei mitään. Tämmöistä on meillä tiellä. Palattaan. Katsotaan mitä tehdään. Mitä tehdään? Mitähän syömään nyt? No niin, mähän syömään, niin tuota, tämmöistä on tällä hetkellä liveessä ihan. No niin, moi moi!